Huomenta kaikki. Kello tulee kohta 7. Pitäisikö lähteä viimeisillä rahoilla kauppaan? 45 € on rahee. 2 viikkoa pitäisi pärjätä. Ai. 20 € pitäisi jotain keksiä viikon ruuaksi. On se köyhää. Joo, pitäisiköhän nousta sängystä ylös. Kuukin on jo noussut taivaalle. Muikeaa. Kuu on siellä. Ai. Kuu on noussut taivaalle. Vähän on pinkki tunnelo. Mutta joo, ei siinä. Se on noustava ylös nyt. Konttori on avattu. Aamu omenaa tässä. Libras on joku 5,2. Äsken oli 4,5. Se nousee yleensä, kun nousee itse ylös liikenteeseen, niin sokerit nousee. Se on se aamunkoittoilmiö, vai mikä se on nimeltä. Mut syödään nyt omenaa ensin, ettei laske sokerit ainakaan liikaa. Sitten lähdetään, pistetään konttori auki ja lähdetään. Lähdetään kauppaan katsoa, saataisiko 20 jauhelihaa. Pakko tehdä jotain ruokaa viikoksi. Riisiä varmaan, tai kun ei ole rahaa, niin ostaa paljon mitään. Katsotaan, mitä saadaan. Muikeeta kituuttelua taas. Se on kivaa. Tuntee, että elää, kun joutuu kituuttamaan. Ei ole liian helppoa. Perkele, ei tuolta päässykkää enää. Ei tuolta päässykkää. Mennään sitten täältä, saatana. Nostin ton portin tosta äsken irti. Mä en sit takaisin saanut. Kai se siinä pysyy. Kaatuu, jos se ei pysy. Perkele, kun tehdään näitä kulkuesteitä, saatana. Joku pääseeköhän tuolta. Onkohan alahissi jo toiminnassa? Tämähän onkin avattu. Tää, mikähän täältä pääsee? Mikä täältä pääsee, saatana? Täällä on näköjään uusi hissi, perkele. Mihkään mennään? Tossa lukee S-Market. Eksytäänkö vielä? Eksytäänkö, perkele? Eksytäänkö, saatana? Mihkä joudutaan?
Mitä helvettiä? Ei ovi aukene. Tänne tulta. Joo. Täällä on vessat ja... Tää on vähän muuttunut. Vähän on muuttunut. Pääseekö täältä ulos? Siinä on alkousia. Apteekkikin on ihan tuolla hissin vieressä nykyään. On tää ihan jees järjestely. Täältä vissiin päästään jo ulos, uusi ovi. Täällä on noutopiste. Tästä ei pääse ulos. Täältä pääsee. Täältä päästään ulos. Siinä se prisma nyt sitten on. Tuleva prisma. S-Market. Jipii, jee. Muikeeta. No niin, päästiin perille. Täällä on pinkki meininki, älkää antako sen häiritä. Huhhuh. Olihan muikee pätängi äsken. Tuli Laslon kanssa samalla hissillä, se meni varmaan. Onkohan se joku kodinhoitaja tai joku. Vähän vaikutti siltä. Laslo meni ihan sekaisin, meni väärää kerrokseekin jo. Kun se ei lähtenyt ensin siitä ovesta ulos, niin mä luulin, että mä oon omassa kerroksessa, mutta mähän olin vasta alemmassa kerroksessa. Sitten tulin takas hissi. Se sanoi, että taidatte olla väärässä kerroksessa. Ihmettelin, kun se jäi siihen seisomaan, miksi se ei mennyt ensimmäisenä ulos hissistä. Mut joo, nyt on köyhän jorinat sikseen, nyt on köyhän reppu. Nyt mennään 20 euron viikko budjetilla vähän ylitty. Oliko joku 20 euroa 70 senttiä nämä ostokset suunnilleen. Katsotaas mitä tarttu budjettiostokset. Siinä on porkkanaa. Sitten on Extran maailman parasta kuoretonta nakkia. Sitten oli pakko ottaa herkutteluun parit maksalaatikot. Nämä menee ihan kylmänä illalla välipalaksi. On meinaa 5/5 kylmänä nimenomaan. Kylmänä. Kylmänä tää on kaik parasta. Sitten puuromaito, arkiperus, kevyt maito. Tää on muuten kevyt maito, ilman kun sitä onkin... Niinku kevyt maito juomaa se on, joo. Ei se oo kevyt maito, se on kevyt maito juoma. Niissä on eroja. Sitten täällä on se poika on täällä. Ai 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 ai, poika on täällä. Poika. Mitäs tää maksoi? 3 euroa makso kaali. Pakko se on nyt se kaalisoppa taas tehdä, se oli viimekin niin hyvä. Ja saatiin vielä kaalisepan sekaa sikanauta jauhelihaa ja vähän sipulaa. Sipulia. Ja hernemaissi porkkana, ei mulla viimekskään ollut siinä kaalisopassa mitään muuta. Näillä aineksilla tehdään soppa. Reppu on tyhjä. Tällaiset oli köyhän viikkobudjetin ostokset tällä kertaa. Näillä pitäisi viikko sinnitellä. Onhan täällä nyt leipää vielä ja leipää on ja jotain muuta pientä, mutta ei mitään ihmeitä. Pistetään nää nyt vielä tänne, jos nää mahtuu. Täälläkin on taas vähän ahdassa, mutta
Jos ne nyt vähän aikaa siellä pysyis. Huhhuh, oikein hengästy. Joo, siitä Prismastahan tulee ihan mukava. Siellähän toimii jo hissit ja vähän on järjestykset muuttunut, mutta ihan hyvä. Hyvä on järjestys. Kilon paketti rasvaa, toikin on melkein syöty jo, eikä ole montaa päivää kosti. Näistä ruvetaan nyt vääntää soppaa. Ahasta on. Tuolla noita omenoita, niin alahyllylle oikein saa mitään. Tää hyvin mahtuu. Toi joutuu ottaa pois, se on tiellä, että saa ton kopan tonne. Mut joo, nyt ruvetaan väkertää soppaa. Missäs meidän iso kattila on? Otetaan iso kattila tuohon jo valmiiksi. Tyno lihat paistaa. Lihat paistaa ensin. Mut näillä mennään eteenpäin. Ei mulla muuta. Näihin kuviin ja tunnelmiin. Hyvää viikkoa kaikille. Joo, sieltä se aurinko nousee. Aurinko nousee. Ja täällä on sopanteko hyvässä vauhdissa. Jauhelihat varttuu siinä. Me laitetaan tänne sekaan ja sit laitetaan yksi tällainen kunnon iso chili. Sitten vielä kaadetaan nämä hernemaissiporkkanat ja sipulia vähän lisää ja sitten mausteita täältä. Basilikaa laitetaan. Sitten täällä on jotain keittomaustetta, niin eikö täällä on, sitten täällä on vielä, tuli laitettu pari lihaliemikuutiot, laitoin tänne pohjalle. Eiköhän näistä tuo hyvä soppa taas. Tää ei tässä kummempaa, hirveä homma on tässä pilppuamisessa. Porkkanat on täällä ja kaarit nyt pilputtu jo. Ai jaa, nestettä täytyy vähän lisätä. Mut joo, tällaiset herkut tällä kertaa taas tulossa. Viimeksi tein samanlaisen kattilan, niin kyllä siitä viikon söi ainakin. Viikon syö varmaan kummasti kerran päivässä. Mutta joo, tällaista herkkua maistuisi varmaan teillekin.